Yes. Ja tervetuloa Länsi-Uudenmaan perhehoitajien ja OIMan ohjeisiin. Tänään käydään seuraavat aiheet läpi, mutta käyn nyt materiaalista ainakin OIMA-palvelusta yleisesti, tilin luomisesta ja sisäänkirjautumisesta ja verokortista. Ja sitten käydään demon puolelta katsomasta, miltä meidän palvelu näyttää. Ja katsotaan sitten myöhemmin kirjaukset palvelussa ja muita juttuja. Yes. Mikä OIMA on? OIMA on Selanpohjainen verkkopalvelu, jonka avulla Länsi-Uudenmaan hyvinvointialue maksaa omais- ja perhehoitajien sekä palkkionsaajien palkkiot ja kulukorvaukset. Hoitaja tai palkkionsaaja voi käyttää OIMAa kaikilla laitteilla, joilla on pääsy internettiin, esim. Tietokoneella, tabletilla tai kännykän nettiselaimella osoitteessa oima.fi. Jotta voit rekisteröidä OIMAan, niin tulee olla pääsy internettiin ja toimiva sähköpostiosoite sekä välineet vahvaan tunnistautumiseen. Mikäli ei ole mahdollisuutta käyttää sähköisiä järjestelmiä, niin hoitosuhteeseen liittyvät asiat ilmoitetaan samaan tapaan kuin ennenkin, eli hyvinvointialueelle. OIMA-palvelu tarjoaa sähköisen väylän omaan hoitosuhteeseen liittyvän ilmoitusten tekemiseen ja näin ollen vapauttaa aikaa muihin tärkeimpiin asioihin. OIMassa voi näppärästi ilmoittaa hyvinvointialalla hoitojaksojen tietoja, kuten pidetyt vapaapäivät sekä mahdolliset palkkionmaksuun vaikuttavia asioita. Eikä tarvitse toimittaa näitä tietoja hyvinvointialueelle enää muuta reittiä käyttäen. Seuraavaksi katsotaan, kuinka tili luodaan ja kuinka kirjaudutaan OIMA-palveluun. Ensin katsotaan näistä kuvista ja sitten voi demota meidän palvelusta. Eli tilin luominen. Jotta pääsee käyttämään OIMAa, niin täytyy luoda tili. Eli osoitteesta minun.oima.fi ja tulee tämän näköinen kirjautumissivu. Ja tuosta luo ilmainen tili painikkeesta päästään luomaan tili. Tilin luomiseen tarvitaan toimiva sähköpostiosoite, joka syötetään sille varatulle kentälle. Ja jotta saadaan mahdollisimman tietoturvallinen salasana, niin OIMA-palvelu vaatii tietynlaisia ehtoja, eli muun muassa tulee vähintään 8 merkkiä salasanassa, vähintään 1 numero ja pieni kirjain, 1 numero ja erikoismerkki. Ja tämän jälkeen tuosta painikkeesta luo tili, päästään luomaan tili. Tämän jälkeen tili tulee luoda Visma Connectiin, jotta pystytään tunnistamaan, kuka sitä palvelua oikeasti käyttää ja saadaan oikealle henkilölle oikeat sopimukset ja palkkiot. Se on tämän näköinen ikkuna ja tuosta kun klikkaa kyllä, linkitä sähköpostinen EID-hän, niin päästään eteenpäin. Tämän jälkeen vahvalla tunnistautumisella mennään eteenpäin ja tästä voi valita, että millä haluaa tunnistautua. Siinä on monta vaihtoehtoa, se on joko mobiilivarmenne tai sitten verkkopankilla ja siitä voi valita oman pankin, jolla tunnistautuu. Tämän jälkeen sähköpostiin tulee viesti, jossa on 6-numeroinen turvakoodi. Ja nyt on hyvin tärkeää, että tätä OIMAn selainta ei sulje, vaan käy sähköpostista hakemassa tämän turvakoodin uudelta välilehdeltä tai puhelimelta, kunhan ei vaan sulje tuota OIMAn sivua. Ja tämän jälkeen, kun se turvakoodi on otettu talteen, se näkyy tästä alakulmasta, niin sen voi syöttää tähän sille tarkoitettuun kenttään ja sen jälkeen linkitetään tili. Tämä toiminto on täysin tietoturvallinen, eli pankkitunnus ei tule tämän myötä liittymään OIMA-tilisiin millään tavalla. Tuo Bank ID-teksti viittaa ainoastaan siihen, että on tehnyt vahvan tunnistautumisen pankkitunnuksilla. Tämän jälkeen, kun on painanut linkitä tili, niin tulee tällainen ilmoitus, että se on liitetty Visman tiliin ja jatka-nappulalla päästään eteenpäin. Sitten, nyt kun käyttäjätunnus on luotu, sen jälkeen kun kirjoitetaan palveluun, niin ensimmäisenä tulee valita, missä roolissa halutaan toimia. Ja koska ollaan perhehoitaja, niin toimitaan hoitajaroolissa. Mikäli painaa väärän, niin pystyy tuosta näppärästi vaihtamaan roolia. Yes. Ja sitten verokortti. Tosiaan kun kyseessä on perhehoitaja, niin tarvitaan perhehoitoon yksilöity verokortti.
Palkkion maksua varten käytetyt verokortit Oima saa suoraan sähköisesti Verohallinnon järjestelmästä, eli niitä ei tarvitse enää toimittaa minnekään, kunhan Oimassa on perhehoitoon yksilöity verokortti. Mikäli verokorttia ei ole voimassa, niin sen voi hakea vero.fi-sivuilta tai soittamalla verottajan palvelunumeron tai asioimalla verotoimistossa. Yes. Mä nyt menen tuonne palveluun. Pieni hetki ja näytän. Näin. Tässä on tosiaan meidän demojärjestelmä. Täällä ei liiku raha ja tässä on myös keksittyjä tietoja ja keksitty tunnus. Tämän näköinen aukeaa, kun kirjautuu Oima-palveluun ja täältä näkyy voimassa olevat sopimukset. Nämä tosiaan ei nyt ole ihan oikeita tietoja, niin siksi ei kannata välittää, mutta tästä ainakin näkee, että minkä näköinen se on. Ja kun rahaa ei liiku, niin täällä ei ole myöskään palkkioita. Mutta aloitetaan vaikka omista tiedoista. Eli tästä oikeasta yläkulmasta käyttäjän nimestä pääsee omiin tietoihin. Ja tästä näkyy käyttäjän, eli hoitajan omat tiedot. Ja tästä kannattaa tarkistaa, että on oikeat tiedot. Mikäli on vääriä tietoja tai tulee jotain korjata, esimerkiksi tilinumero, niin kannattaa olla yhteydessä hyvinvointialueelle. Sitten täältä vasemmasta kulmasta pääsee vaihtamaan salasanaa, käyttäjätunnusta tai asiointikieltä. Tosiaan tuossa aikaisemmin mainitsin tuosta roolin vaihdosta, niin täältä yläkulmasta pääsee vaihtamaan roolia. Jos on valinnut väärän roolin, niin sieltä pääsee vaihtamaan näppärästi. Ja ohjeita löytyy täältä yläkulmasta. Tuolla on tämmöinen kysymysmerkki, niin tähän voi kirjoittaa, jos joku aihe mietityttää, niin sieltä löytyy ohjeet. Yes. Mennään sopimuksiin. Sopimukset tosiaan löytyy täältä oikeasta yläkulmasta ja tästä näkyy voimassa olevat sopimukset ja tuolta kun klikkaa, niin pääsee sopimuksiin. Tässä sopimuksessa tässä on yhteenveto, josta näkyy sopimuksen tiedot, muun muassa osapuolet, voimassaolo, palkkiot ja mahdollisia sovittuja asioita ja liitteitä. Täältä vasemmasta kulmasta näkyy myös palkkiolaskelmat. Ja tuosta kun klikkaa, niin päästään palkkiolaskelmaan. Ja tämä on ihan perusnäköinen palkkiolaskelma. Näkyy, mitä on maksettu ja kuinka paljon on mennyt veroa ja sun muuta. Tuolta palkkiolaskelman yläkulmasta päästään takaisin toimeksiantosopimukseen tai hoitopäiviin. Mennään sopimuksiin. Sitten täältä tosiaan näkyy vasemmasta kulmasta myös hoitaja sekä hoidettava. Täältä sopimuksen yhteenverosta päästään myös hoitopäiviin, mutta siitä katsotaan myöhemmin lisää. Täältä yläkulmassa on palkkiot välilehti, niin täältä näkyy myös palkkiolaskelmat, mutta nyt tosiaan kun ei liiku raha, niin täällä ei näy mitään. Ja raportit välilehdestä näkyy, mikäli on jotain raportteja. Tässä myöskään, kun ei ole oikea palvelu, niin ei löydy mitään. Tässä kohtaa annan Tarulle kollegalleni puheenvuoron ja hän pääsee kertomaan lisää näistä kirjauksista. Kiitos, Jean. Mäpä otan tuolta kanssa jaon päälle. Täältä. Ja mennään tosiaan, pyöritään edelleen täällä Oiman demoympäristössä keksityn tiedon varassa. Ja tässä nyt Jean meille jo kerkesikin esitellä tämän etusivun ja lähdetään katsomaan sitten hieman tarkemmin vielä noita kirjausten tekemisiä tänne omalle hoitojaksolle. Täältä tosiaan pikalinkeillä pääsee täältä etusivun kautta tekemään näitä hoitojaksojen kirjauksia. Tai sitten täältä sopimukselle kun mennään, niin täältä rivin lopusta löytyy tämmöinen hoitopäivät-painike, jolla päästään sitten tänne hoitopäivien puolelle. Täältä löytyy myös linkki sitten tuonne toimeksiantosopimuksen puolelle, jos haluaa vielä käydä sitä omaa toimeksiantosopimusta tuolla palvelun puolella katsomassa.
Tuosta jos hoitopäiviin mennään sitten, niin tässä ihan ensimmäisellä rivillä nähdään sitten tiedot tuosta hoidettavasta. Jos olisi sellainen tilanne, että on sopimus useamman hoidettavan kanssa, niin tästä pääsee pudotusvalikosta sitten muuttamaan tuota hoidettavaa, jolle kirjauksia tehdään. Sitten seuraavana tärkeänä kenttänä löytyy tämmöinen hoitojaksot-kenttä, josta nähdään sitten, että mille hoitojaksolle näitä kirjauksia ollaan tekemässä. Nyt tässä on valittuna tuo toukokuun hoitojakso, kun tuo huhtikuun jakso tuolla näkyykin jo hyväksyttynä sitten. Ja kun tälle hoitojaksolle on kaikki kirjaukset tehty, niin pystytään sitten vahvistamaan omalta osalta tuo hoitojakso käsitellyksi tuon vahvista-painikkeen kautta. Tässä hieman alempana näkyy sitten verokortin tiedot. Ja tosiaan tulisi olla sitten tuo voimassa oleva perhehoidon verokortti. Ja tuosta klikkaamalla saadaan sitten pop-upiin nuo tiedot, että minkälaiselta se oman verokortin tiedot täällä palvelun päästä näyttää. Hieman alemmas kun mennään, niin löytyy tämmöinen hoitojakson huomautukset-kenttä, johon voi jättää sitten tuonne hyvinvointialueen päähän kommentteja liittyen omaan hoitojaksoon, esimerkiksi sitten kirjauksiin liittyen tai vaikka edelliseen hoitojaksoon liittyviin korjauksiin liittyen, ja nämä nousee sitten siellä hyvinvointialueen päästä käsiteltäväksi. Hyvinvointialue voi myös jättää teille kommentteja tämän saman toiminnallisuuden kautta. Ja hyvinvointialue onkin toivonut, että nyt tässä ensimmäisen jakson yhteydessä tähän kirjattaisiin oma käytössä oleva sähköpostiosoite, jotta se voidaan tallentaa tuonne teidän tietoihin käyttäjän taakse. Kun kommentti on kirjoitettu, niin painetaan rivin lopusta vaan, että tallenna huomautus, ja se tipahtaa tähän hieman alemmas vielä sitten tarkasteltavaksi. Siihen jää päivämäärä leima. Ja sitten löytyy vielä mahdollisuus muokata tuota kommenttia tai poistaa se niin kauan, kunnes tuo hoitojakso on sitten vahvistettu hieman pidemmälle. Nyt kun puhutaan sitten kuukausipalkkiollisesta sopimuksesta, niin tästä alemmas kun mennään, niin löytyy kalenterinäkymä. Ja tähän kalenteriin ei ole pakollista tehdä merkintöjä, eli tyhjät hoitopäivät katsotaan kuukausipalkkiollisilla hoitajilla aina hoitopäiviksi. Kuitenkin jos halutaan tehdä sitten merkintöjä, niin voidaan merkitä myös nuo hoitopäivät, mutta tärkeintä olisi sitten muistaa merkitä esimerkiksi vapaat tänne kalenterin puolelle. Kaikkein helpoimmin kirjauksen pääsee tänne kalenteriin tekemään klikkaamalla sitä päivää, johon sen merkinnän haluaa tehdä. Ja silloin tänne oikeaan reunaan aukeaa sitten tämmöinen ikkuna, josta sitten tuota hoitopäivän kirjausta päästään vähän tarkentamaan. Eli tästä esimerkiksi löytyy tuo hoitopäivä, ja sitten kun painetaan tuolta alhaalta tallenna ja sulje, niin saadaan tänne kalenterin puolelle sitten merkintä. Jos haluttaisiin tehdä useammalle päivälle samankaltainen merkintä, niin täältä löytyy muutamia pikatoiminnallisuuksia merkintöjen tekemiseen. Eli täällä löytyy tämmöinen valitse arkipäivät -toiminnallisuus, sitten löytyy valitse kaikki -mahdollisuus, jolloin kaikki nuo kalenterin päivät aktivoituvat. Tuosta pystyy sitten myös tyhjentämään noita valintoja, jos on useampia päiviä valittuna. Ja sitten tämmöinen monisyöttöpainike. Kun tämä monisyöttö on valittu aktiiviseksi, niin pystytään sitten vapaasti tältä kalenterin puolelta valitsemaan useampi päivä, johon niitä merkintöjä halutaan tehdä. Kaikkien näiden monisyöttöpainikkeiden käyttö, kirjausten tekeminen toimii tämän muokkaa päiviä -painikkeen kautta. Tämä aktivoituu siinä vaiheessa, kun kalenterin päiviä on useampi valittuna. Nyt jos tuosta meillä on 3 päivää valittuna ja otetaan tuolta, että muokkaa päiviä, niin päästään tarvittaessa esimerkiksi kirjaamaan tuolta perhehoidon vapaa. On hyvä huomata, että täällä on mahdollisuus myös sitten puolittaa tai ohittaa kulukorvauksia riippuen sitten siitä teidän sopimuksestanne ja hyvinvointialueen kanssa sovitusta tavasta toimia. Näille päiville pystyy kirjaamaan myös sitten kommentin halutessaan. Tämä ei kuitenkaan ole pakollinen tieto. Ja sitten tuolta kun painetaan tallenna ja sulje, niin nämä merkinnät siirtyvät tänne kalenterin puolelle.
Meillä on nyt tuolla tuo monisyöttö valittuna, mutta jos me otetaan tuo valinta tuolta vielä pois, niin voidaan vaikka tänne yksittäiselle päivälle käydä sitten tekemässä muutos. Eli otetaankin tästä, että tuossa keskiviikkona sitten halutaan poistaa tuo vapaa, niin täältä löytyy tämmöinen tyhjennä kirjaukset -painike, ja sitten muistetaan vielä tallentaa ja sulkea, ja tuosta poistuu sitten kirjaus tuosta kyseiseltä päivältä. Sitten tarvittaessa saadaan myös merkittyä peruuntunut hoitopäivä. Täältä löytyy myös sitten mahdollisuudet näiden korvausten ohittamiseen. Ja sitten täällä kommentin avulla voidaan vaikka sitten kertoa, että miksi hoitopäivä on peruuntunut. Ja kun painetaan tallenna ja sulje, niin päivä tallentuu tai merkintä tallentuu tuonne kalenteriin, ja täältä näkyykin sitten, että tuolla päivällä on merkittynä kommentti ja se nousee tuohon ylemmäs tarkasteltavaksi. Sitten voitaisiin vielä katsoa kilometrikorvausten syöttäminen. Eli täältä hoitojakson lisätoimintojen kautta päästään tarvittaessa sitten syöttämään kilometrikorvauksia. Tässä tulee pudotusvalikko, josta valitaan sitten kilometrikorvaus. Tänne lisätään sitten päivämäärät, milloin tuo ajo on tapahtunut. Ja sitten lisätään nuo kilometrit, mitä on toteutunut, ja hyvinvointialueen mukaiset korvaussummat. Sitten täytetään tänne vielä kuvaukset. Ja laitetaan tänne vielä reitti sitten talteen. Nämä tiedot kannattaa täyttää huolella, sillä tuolta raporttien puolelta löytyy sitten raportti, jolla voidaan toimittaa verottajalle näitä kilometrikorvauksia, jos ne on sitten siellä omalla sopimuksella käytössä. Ja kun lisäkorvauksen tiedot on täytetty, niin painetaan tuolta tallenna -painiketta. Lisäkorvaus tulee tähän hieman alemmas sitten näköiselle. Täältä nähdään, voidaan vielä tarkistaa sitten nuo syötetyt tiedot kyseiseen lisäkorvaukseen liittyen. Ja sitten rivin lopusta löytyy vielä painikkeet, joiden avulla pystytään kopioimaan tuo lisäkorvaus pohjaksi uudelle lisäkorvaukselle, muokkaamaan tätä syötettyä lisäkorvausta tai poistamaan tuo kyseinen lisäkorvausrivi. Jos tuosta vaikka valitaan muokkaa, niin käydään sitten päivittämässä nuo tiedot ja muistetaan vielä sitten tallentaa muutokset. Ja nähdään, että lisäkorvausrivin summat päivittyvät sitten automaattisesti. Ja näitä lisäkorvauksia pystyy sitten muokkaamaan ja lisäämään siihen saakka, että tuo kyseinen hoitojakso on sitten käsitelty. Voisin vielä näyttää sitten tuolta nopeaa tuon dokumentin lisäämisen, eli jos hoitojaksolla on sitten korvataan näitä kuittia vastaan lisäkorvauksia, niin täältä pystytään sitten lisäämään hoitojaksolle dokumentti, kuitti siis tuota korvausta varten. Täältä sitten liitteen pääsee lisäämään joko klikkaamalla tästä vihreästä laatikosta, jolloin avautuu tuommoinen, päästään sitten hakemaan tietokoneelta tuo kyseinen liite, tai sitten raahaamalla tuohon sitten haluttu liite. Otetaanpas tuolta vaikka esimerkiksi tuollainen. Ja kun tuo liite sitten tallennetaan, niin nähdään täältä, että dokumentit-osio muuttuu vihreäksi ja päästään sitten vielä tuolta halutessa tarkastelemaan tuota kyseistä liitettä.
Täältä saa halutessaan ladattua tuon liitteen, jos haluaa tarkastella, millainen tiedosto sinne tuli ladattua. Tai sitten on mahdollisuus poistaa tuo kyseinen liite kokonaisuudessaan. Sitten tosiaan, kun hoitojakson kirjaukset on tänne kalenterin puolelle tehty, ollaan merkitty tarvittavat kilometrikorvaukset ja kuitit liittyen korvauksiin, niin täältä ylhäältä päästään sitten vahvistamaan tuo kyseinen hoitojakso. Tämä hoitojakson vahvistaminen kertoo sinne hyvinvointialueen käsittelijöille, että te olette hoitojakson kanssa nyt valmiita ja he voivat sitten käsitellä tämän hoitojakson eteenpäin. Ja kun hoitojakso on käsitelty, niin tuo hoitojakson tila muuttuu hoitaja hyväksynyt tilaan. Täältä pystytään vielä palauttamaan tuo hoitojakso sitten muokattavaksi, jos hyvinvointialue ei ole tuota käsittelyä vielä sitten tehnyt. Jos siis huomaisi vaikka, että tulikin vielä yksi vapaa lisää tai muuta, niin hoitojakson pystyy palauttamaan muokattavaksi ja tekemään tarvittavat muutokset tuonne kalenterin puolelle. Katsotaan vielä muutama asia täältä sitten materiaalin puolelta. Eli tosiaan täällä vielä hieman muistilistaa aiheeseen liittyen. Eli kuukausipalkkiollisten perhehoitajien palkkiot maksetaan kuluvan hoitojakson viimeisenä arkipäivänä. Nuo hoitojakson kirjaukset tulee tehdä hoitojakson aikana ja viimeistään sen kuluvan kuukauden 15. päivään mennessä. Tuonne jakson puolelle tulee sitten kirjata käytetyt vapaat, hoidon keskeytymiset ja muut palkkioon vaikuttavat tekijät ja mahdolliset hoitojakson huomautukset. Ja näitä kilometrikorvauksia voi ilmoittaa myös takautuvasti sitten tuolla tulevien jaksojen puolella. Ja kuten sanottua, niin palkkioperusteena on kuukausipalkkio ja nuo kalenterin tyhjät päivät katsotaan aina toteutuneiksi hoitopäiviksi. Ja mikäli tuolla koko kuukauden aikana ei ole mitään merkintöjä, niin sen voi vahvistaa tyhjänä. Ja hoitojakso nousee hyvinvointialueen käsittelyyn, vaikka tuota vahvistusta ei olisi tehty. Muistakaa aina noudattaa sitten noita hyvinvointialueen omia ohjauksia kirjauksia tehdessä. Ja tuossa vielä muistutuksena oikealla reunalla, eli oma käytössä oleva sähköpostiosoite olisi hyvä ilmoittaa tuon hoitojakson huomautukset kentän avulla sinne hyvinvointialueen päähän. Ja jos sitä perhehoidon verokorttia ei vielä ole, niin se kannattaa sitten nopeasti hakea tuolta verottajan kautta. Ja muistutuksena vielä muista ohjeista OIMA-palvelun puolella. Eli kun olet kirjautuneena tuonne OIMA-palvelun puolelle, niin oikeasta ylälaidasta löytyy tuo kysymysmerkki, josta löytyy näitä OIMA-palvelun yleisiä käyttöohjeita. On kuitenkin hyvä huomata, että ne hyvinvointialueen omat ohjeet kirjausten tekemiseen tulee myös huomioida. Ja täältä päästään tosiaan sitten vaikka tuolta valikon kautta etsimään sitä ohjetta, mihin teemaan haluaa ohjeita etsiä. Lisäksi, jos ei halua kirjautua OIMA-palveluun, niin kirjautumista vaatimatta pääsee tarkastelemaan OIMAn ohjeita tuolta osoitteesta ophtuki.oima.fi. Ja täällä sivustolla löytyy tämmöinen ratkaisut-osio ja sieltä sitten perhe- tai omaishoitajat. Ja vielä loppuun sitten hyvinvointialueen yhteystiedot, eli ajantasaiset tiedot löytyy sieltä Länsi-Uudenmaan verkkosivuilta. Mikäli herää kysyttävää sitten sopimukseen, hoitojaksoon tai palkkiolaskelmiin liittyen, niin ole suoraan yhteydessä sinne omaan sosiaalityöntekijääsi. Kiitos. Tästä se oli koulutuksen osuus sitten siinä, niin OIMAn puolesta isot kiitokset teille. Kiitos Taru. Multa vielä yksi lisäys, eli tosiaan hyvinvointialue suosittelee, että tiliä luodessa salasanan pituus on vähintään 15 merkkiä. Tällä tavoin saadaan mahdollisimman tietoturvallinen salasana. Kiitos minunkin puolesta.